No niin, eka asia, mikä pitää muistaa, kun viilataan teräketju, on käsineet. Aina käsineet, kun käsitellään terävää ketjua. Toinen asia, mikä on tärkeää varsinkin aloittelijalla, on, että tämä saha saadaan kiinni joko viilapenkkiin tai tällaiseen tätä varten tehtyyn telineeseen. No tässähän nyt näkyy tämmöinen tavallinen teräketju moottorisahaan, missä niin olennaista on muistaa, että siinä joka toinen terähammas aukeaa niin kuin toiseen suuntaan ja joka toinen toiseen suuntaan. Mikä pitää ottaa myös huomioon silloin, kun niitä viilataan, niin nämä mennään niin kuin joka toinen hammas kerrallaan ja viilataan aina niin kuin ulkoreunaa kohti. Ja sitten kun me aletaan viilat, niin me haetaan täältä nyt sitten niin kuin lyhin terähammas, mitä on siis viilattu eniten. Ja aloitetaan viilaaminen siitä, tai sitä pidetään mittana, koska kaikki hampaat pitää selkäosaltaan saa viilattua samanpituisiksi. Ja sitten me tarvitaan tällainen yksinkertainen viilan ohjain, joka näyttää tämän viilauskulman ja säätää tämän viilauskorkeuden. Eli tässä on sama idea kuin raivuusahan terän viilaamisessa. Eli tämä ohjaimen lape tuetaan tämän terähampaan selkään, jolloin tämä viila täällä kulkee oikealla korkeudella. Ja muistettava asia, kun viilataan, täytyy olla oikean paksuinen viila. Näillä normaalisahoilla viila on yleensä 4,8 milliä paksu pyöräviila. Tässä on tämä suuntaviiva. Se kun asetetaan teräsuuntaisesti, silloin viilauskulma tulee oikeaksi. Ja sitten tässä on tärkeää, mikä oikeastaan tuo viilaohjaimen, kun sitä käytetään oikein, pitäisi varmistaa, on, että tuo terähampaan etureuna, joka nyt on se puutleikkaava osa, tulee lievän kaarevan sirppimäiseksi, eikä niin, että se terän tai hampaan etukärki työntyy voimakkaasti eteenpäin, jolloin sanotaan, että ketju on liian ottava, kun ne hampaat tökkii siihen puuhun kiinni. Ja normaalitilanteessa, jos on tämmöinen ylläpitoviilaus, niin ehkä 3 pyyhkäisyä per terähammas riittää. Ja tietenkin sitten, jos meillä on niin kuin vaurioitunut ketju, niin silloin me haetaan se lyhin hammas, eli pisimmällä viilattu hammas, ja kaikki muut viilataan saman pituiseksi. Eli silloin se niin kuin viilan pyyhkäisykertojen määrä on mitoitettava sen mukaan, että se viila työstää riittävästi jokaista hammasta. No niin, nyt on tämä ketjun toisen puolen hampaat kaikki viilattu ja me käännetään toi saha. Saha käännettiin ja nyt me viilataan samalla tavalla nämä joka toinen terähammas, jotka avautuu tänne viilaussuuntaan. No eli nyt kun kaikki terähampaat on viilattu molemmin puolin, meidän täytyy varmistaa, että nuo alennushampaat, mitkä on tässä näin terähampaiden välissä, ovat oikealla korkeudella. Ja se tehdään käyttämällä ohjauslattaa, joka asetetaan tuohon terähampaan päälle. Lattaviilalla pyyhkästään kaikki, mitä tulee tuon ohjauslatan reiästä yläpuolella, niin silloin tuo alennushampaan korkeus on oikea. Niin tämä alennushammas määrittää sen, kuinka syvältä tuo terähammas haukkaa puuta ja jos se alennushammas viilauksen jälkeen nousee liian korkealle, niin silloin tuo
terä ei, vaikka se olisi teräväkin, niin se ei ota sitä puut riittävästi ja siitä tulee niin kuin, se terä tuntuu tylsältä, vaikka se olisi kuin hyvin viilattu. Sitten taas toinen vaara, mikä vaan, niin varsinkin jos ei käytä ohjauslattaa, vaan viilaa vapaalla kädellä, on, että nuo alennushampaat laskee liikaa. Silloin siitä terästä tulee hyvin aggressiivinen, kun se haukkaa liian syvältä sitä puut ja se alkaa niin kuin tökkimään ja hyppimään ja sen sahaminen on jopa vaarallista. Tuossa alennushampaiden alentamisessa on sama systeemi kuin terähampaiden viilaamisessa, eli niin kuin samaan suuntaan aukeavat tai täällä samalla reunalla olevat alennushampaat viilataan samalta puolelta. Eli taas joka toinen ja sitten kun ne on viilattu, käännetään saha ja kiinnitetään uudestaan ja viilataan nämä toisen puolen alennushampaat. Tuossahan on ohjauslevyys on erikseen noi reijät, joista toisesta lukee soft ja toisessa hard. Ja tämä varmaankin alun perin tarkoittaa sitä, että toi soft on tarkoitettu havupuul ja hard jollekin kovalle lehtipuul, kuten tammel. Mutta samaa jako voi käyttää siinä, että kesällä kun puu on sulaa, niin voi käyttää soft-puolta, joka alentaa hiukan enemmän sitä, eli se ketju ottaa vähän enemmän puut kerralla. Ja taas talvella, kun puu on kovaa ja jäistä, niin sen voi viilata tuolla hard-asennolla, jolloin se kerralla niin kuin terähampaan höyläämä puulastu on vähän ohuempi ja se sahaus on helpommin hallittavaa ja mukavampaa. Ja ei kun sahaamaan. Ei kun sahaamaan.